Arvoisa puhemies! Perussuomalaiset on koko ajan ollut sitä mieltä, että niin Suomen kuin EU:n tulee huolehtia, että Afganistanista ei lähde ihmisvirtoja Eurooppaan, vaan että suojaa tarvitsevat saavat sitä lähialueillaan. Sittemmin tämä kantamme on toistettu myös EU:n virallisena kantana ja monessa yksittäisessä jäsenmaassa. Suomen hallitus kuitenkin kipuilee tämän kanssa. Te olette jo lisänneet tukea lähialueille, mutta tämän lisäksi haluatte ihmisiä tänne. Esitätte pakolaiskiintiön nostoa, tarjoatte automaattista 4 vuoden oleskelulupaa, haluatte helpottaa perheen yhdistämistä ja ylipäätänsä lieventää kaikkia vähäisiä maahanmuuton rajoituksia. Muissa maissa kiristetään turvapaikkapolitiikkaa, varaudutaan uhkiin, jopa rakennetaan aitoja komission hyväksymänä. Suomi kulkee päinvastaiseen suuntaan. Arvoisa hallitus, aiotteko ottaa siirtolaisvyöryn turvallisesta maasta Ruotsin rajalta vastaan? No ei. Arvoisa puhemies, kiitokset kysymyksestä. Paras tapa estää sitä, että ihmiset joutuvat jättämään kotejaan, on tietysti estää humanitaarisen kriisin syntymistä siellä alueilla, joissa tällä hetkellä on vaikeaa. Kriisi on Afganistanissa, kriisi on siellä lähimaissa, ja Suomen valtio on muun muassa tähän mennessä tukenut järjestöjä, jotka toimivat edelleen siellä kriisialueella. Me teemme yhteistyötä eurooppalaisten kollegoidemme kanssa, järjestöjen kanssa, ja olemme tehneet paljon töitä sen eteen, että olemme paremmin varautuneet vuoden 15 ja 16 kriisiin, jotta Suomi olisi paremmin varautunut siihen, että jos tänne tulee ihmisiä, niin me tiedämme, kuinka prosessit toimivat paremmin, kuinka turvapaikkajärjestelmä on paremmassa kunnossa. Mutta on myönnettävä se, että Euroopan unionin tasolla meillä on edelleen järjestelmä kehittämättä. Tätä uudistusta on nyt vuoden verran komission toimesta viety eteenpäin ja neuvostossa tätä käsitelty, mutta uudistus ei ole vielä valmis ja sitä tarvitaan kipeästi. Arvoisa puhemies, Suomi on vuosien varrella maksanut Afganistaniin jopa 3 miljardia euroa sotilaallisena, humanitaarisena ja kehitysapuna. Noudimme vasta maasta sotilassuojauksella satoja afgaaneja, ja te haluatte lisää. Lisäsitte heti 1 000 000 lähialueille Iraniin afganistanilaisten tukemiseksi. Kehitysapu menee 1,2 miljardia vuodessa, tietenkin velkarahaa. Isoja summia, mutta eivät mitään siihen verrattuna, paljonko näistä maista saapua maahanmuutto maksaa suomalaisille veronmaksajille. Nimittäin keskimäärin 500 000 ja enemmänkin henkilöltä. Vuositasolla kokonaiskustannukset ovat miljardeja. Hallitus, olette juuri olleet vääntämässä budjettia. Siellä muutama miljoonakin on pikkuraha, eikä lisää heru suomalaisille vähäosaisille tai terveydenhuoltoon. Kuitenkin maailman parantamiseen miljardeja ja miljardeja, ja ne ovat aina pikkurahoja. Voisitteko selittää, arvoisa hallitus, kansalaisille, että miksi on näin? Ministeri Haavisto. Arvoisa puhemies. Edustaja Purra, aikaisemmassa kysymyksessä ensinnäkin kysyitte perheen yhdistämisestä, että miksi hallitus pyrkii sitä helpottamaan. Jos kerron tilanteen Afganistanin osalta, meillä on covidin koronan takia ollut tilanne, jossa perheen yhdistämisen haastatteluihin New Delhiin ei ole Afganistanista voinut päästä. Intia ei ole ottanut näitä ihmisiä vastaan. Pyrimme nyt luomaan järjestelmän, jossa näitä haastatteluja voidaan tehdä naapurimaassa, Pakistanissa, Islamabadissa. Se on varmaan kohtuullista näiden ihmisten kannalta, että he voivat tämän prosessin käynnistää. Sitten kysyitte kehitysyhteistyöstä ja mainitsitte myös sen, että Suomi on antanut nyt 3 000 000 euroa ihmisten auttamiseen Afganistanin naapurimaassa, Iranissa, YK:n pakolaisjärjestön kautta. Omassa alkupuheenvuorossanne puhuitte siitä, että ihmisiä pitäisi auttaa paikan päällä ja alueella. Juuri näin tällä 3 000 000 eurolla tehdään. Juuri näitä autetaan siellä, jotka ovat joutuneet lähtemään kodeistaan naapurimaihin, jotta he voisivat saada siellä säälliset olosuhteet. Ja vielä päätä. Arvoisa puhemies, edustaja Purra viittasi kysymyksessään myös ensi vuoden talousarvioon ja niihin panostuksiin, joita hallitus sen puitteissa tekee. Tässä kannettiin huolta muun muassa terveydenhuollosta ja ihmisten hyvinvoinnista, ja voin ilokseni todeta, että hallitus kohdistaa erittäin merkittävästi lisäresursseja vaikkapa hoiva- ja hoitovelan purkamiseen, mitä koronan aikana on syntynyt. 100 miljoonia tulemme kohdentamaan tulevina vuosina juurikin tähän, eli sosiaali- ja terveyspalveluiden puolelle. Sen lisäksi tietenkin koulutukseen, inhimilliseen pääomaan,
Ukrainaan kohdistetaan merkittävästi panostuksia. Eli tällainen ajattelu, että se työ, mitä me teemme Suomen ulkopuolella, olisi pois siitä työstä, mitä me teemme Suomen sisäpuolella, niin se ei ole ainakaan se todellisuus, mitä hallituksen budjettiesitys edustaa. Arvoisa puhemies, en mielestäni saanut vastausta kysymykseni siitä, että oletteko varautunut tähän, että turvallista maasta Ruotsin kautta meille tulee siirtolaisvyöry. Ymmärrän sen, että sisäministeriössä ja Suomessa muuten on tehty tätä varautumista, mutta valitettavasti me tai merkittävä osa Suomen kansasta emme tarkoita varautumisella sitä, että mietitään, kuka kantaa tulijoiden kassit tai mihin heidät voidaan mahdollisimman nopeasti asuttaa, vaan me tarkoitamme sitä, että Suomi ei olisi houkuttelevampi kohdemaa kuin meidän referenssimaamme Euroopassa, me emme olisi houkuttelevampi perheenyhdistämisen kannalta kuin Ruotsi tai Tanska tai muut Pohjoismaat, tai me emme olisi houkuttelevampi esimerkiksi sosiaaliturvatasomme kannalta. Me tiedämme, että turvapaikanhakijavirroissa ei liiku ainoastaan konflikteja pakenevia ihmisiä, vaan myös ihmisiä, jotka hakevat parempaa elintasoa. Tämäkin on inhimillisesti aivan hyväksyttyä, mutta Suomi ei voi olla vastaanottajamaa. Minä kuvasin kysymyksessäni, paljonko tämä meille maksaa. Oletteko ottaneet huomioon tämän seikan? Kuten tässä jo useaan kertaan totesin, Suomi on paremmin varautunut kuin vuosina 15 ja 16. Olen kuullut tässä keskusteluja viime kuukausien aikana siitä, että pitäisikö ihmisiä tässä maassa jaotella erilaisiin lokeroihin sen perusteella, mistä tulevat, millä perusteilla. Mainitsitte ja viittasitte siihen, että esimerkiksi sosiaaliturvan taso olisi erilainen eri ihmisillä. Tästä on tässä talossa perustuslakivaliokunnassa asti käyty keskustelua, ja se ei ole mahdollista. Meidän lainsäädäntömme ei sitä mahdollista, ja meidän tehtävä on tietysti olla niiden kansainvälisten velvoitteiden sitomana toimia niissä puitteissa, joihin kansainväliset sitoumukset meitä velvoittavat.